Konekuski ei näe kauhan taakse. Eli mä oon hänen silmänsä siellä kauhan takana. Vaikka nykyisin on 3D sun muut, niin niillä ei pysty kunnollisteknisiä töitä tekemään, kun ne on niin tarkkoja. Oon niin montussa ja näytän hänelle korkoja ja mitä tavaraa ja mihin laitetaan ja mistä otetaan pois. Hän on minun apuna ja minä olen hänen apuna. Ja mä olin puuseppä aikaisemmin ja se meni nurin ja sitten Jorma otti TTS kautta 10 perämiestä opiskelemaan, että meillä oli hetki teoriaa ja sitten suoraan työmaalle siitä ja sitä kautta oppisopimuksella jatkettiin työsuhdetta. Ensi vuonna tulee 10 täyteen. Puretaan vanhaa jätevettä, vesijohtoa ja rakennetaan uutta tilalle. Ja sitten uudissa kohteissa niin ihan niin kuin neitseelliseen maahan tehdään uudet linjat, kunnollisteknisiä töitä. Aikaisemmin kun oli tehdastyössä, niin se oli sama showta koko ajan. Niin tosta kun jatketaan kaivantoa eteenpäin, niin ei meillä ole mitään käsitystä, mitä sieltä mahtaa löytyä. Sitten taas pitää miettiä ja pohtia, että miten me tämä homma hoidetaan. Niin se on niinku mukavaa, mutta myös hankalaa, että ei voi tehdä just niin kuin piirustuksissa esimerkiksi on. No, ehkä näin on ihan hyvä, että tällä saa ihan sama rahaa kuin korkeakoulututkinnolla, jos jaksaa painaa ja tekee asiat kunnolla.